Hyvää iltaa kaikille. Erittäin paljon tervetuloa seuraamaan Ursan esitelmätilaisuutta. Me aloitetaan ihan kohta ja kysymyksiä voi esittää koko tämän esityksen ajan tuossa chatissa, mutta käsitellään ne sitten tässä esitelmän lopuksi. Seuraavan kerran, kun joku kysyy teiltä, että miten menee, niin voitte sitten kertoa, että aika lujaa ja monilla eri tavoilla. Tämän esitelmän kuultuanne. Planeettamaan moninaiset liikkeet käy meille kaikkein selkeimmin ilmi varmaankin yön ja päivän vaihteluna ja vuoden aikojen kiertona, mutta monet keikuttelut ja hurjastelut jää meiltä arkielämässä aivan huomaamatta. Millä monilaisilla tavoilla maapallo liikkuu, mitä väliä sillä on ja miten nämä liikkeet vaikuttavat meidän jokapäiväiseen elämäämme? Voiko näitä liikkeitä huomata itse? Tapahtuuko siinä liikkeessä muutoksia ja miten niitä mitataan? Meillä on puhujana tutkimusprofessori Markku Poutanen Maanmittauslaitoksen paikkatietokeskuksesta. Tervetuloa Markku ja ole hyvä. Joo, kiitoksia. Ja tosiaan me kuvitellaan istuvamme paikallamme. Käykähän oikein mukavasti ja voitte kuvitella, että ette liiku mihinkään, mutta ei se ihan näin yksinkertaista kuitenkaan ollut. Niin kuin Anne tuossa jo kerkisi johdannossa sanoa, niin kyllähän me aika monella tavalla heilutaan ja keikutaan ja liikutaan tässä hyvin monessa eri suunnassa, eri skaaloilla, ihan mikrometrien suuruista liikkeestä sitten mennään tuonne jo melkein tuhannesosa valon nopeuteen, että kaikkea siltä väliltä. Ja nyt tässä tämän esityksen tarkoituksena on sitten käydä läpi, ei ehkä ihan kaikkia liikkeitä, mutta jotakin semmoisia, mitä tässä nyt toisaalta koetaan maanpinnalla ja toisaalta sitten taas se, että miten maa liikkuu avaruudessa. Ja tuossa ehkä nyt oikeastaan tuo oikealla oleva kuva, missä Newton sai muutamia omenoita päähänsä, niin se taas liittyy sitten aika pitkälti juuri siihen, että miten maa tuolla ja aurinkokunta tuolla avaruudessa liikkuu, koska se riippuu sitten näiden kappaleiden välisestä vetovoimasta. Ja siinä mielessä sitten se on hyvinkin oleellinen siellä, mitä siellä tapahtuu. Sitä kautta me päästään kiinni niihin liikkeisiin. Mutta sitten meillä on hyvin paljon tässä maanpinnalla koettuja asioita, jotka riippuu sitten ihan muista jutuista. Ja katsotaan nyt niitä ensin. Ja planeetta Maa, niin mielenkiintoinen kuin se onkin, on myös aika rauhaton paikka. Jos ruvetaan miettimään, mitä kaikkia ilmiöitä maanpinnalla tapahtuu tai maassa tapahtuu, niin me voidaan lähteä ihan tuolta sisäytimestä, sen pyörimisliikettä ja millä tavalla se vaikuttaa. Se on aika vähäistä, mitä tuohon pinnalle saakka siitä tulee. Mutta sitten kun tullaan ulommas täällä maan vaipassa, on jo massavirtaukset, jotka muun muassa sitten näkyy jo mannerlaattojen liikkeinä, näkyy erinäköisinä ilmiöinä, maanjäristyksinä, tulivuorina ja niin edelleen täällä pinnalla. Ja sitten on hyvin monenlaisia pinnalla olevia ilmiöitä, jäätiköiden kasvaminen, sulaminen, ilmakehän paineen muutokset, talvella lumen sataminen, monsuuneissa valtavat vesimäärät, jotka sataa. Ja sitten kun mennään maanpinnalta ulos, siellä on auringon ja kuun aiheuttamat, vaikka vuorovesivoimat maahan, planeettojen aiheuttamat. Ja sitten kun mennään vielä kauemmas, niin sitten päästään kiertoon linnunrataan, mutta me ei vielä hetkeen mennä sinne. Ja nämä liikkeet, mitä tässä maanpinnalla havaitaan, niin osa on hyvin pieniä, jopa mikrometrin suuruisia, mutta ne havaitaan. Me ei sitä välttämättä takapuolituntumalla tunneta heti, mutta mittalaitteet havaitsee ne. Osa on hyvin hitaita, sanotaan vaikka mannerlaattojen liikkeet vuosituhansien tai vuosimiljoonien kuluessa vaikuttavat. Mutta sitten jotain, vaikka esimerkiksi maanjäristykset, niin nehän heilauttaa sitten hetkessä vaikka 10 metriä meidät toiseen paikkaan. Ja ne saattaa aiheuttaa myös suurta tuhoa. Sitten osa liikkeistä on semmoisia, että ne on hyvin rauhallisia, ei siellä mitään tuhoa tule, vaikka tämä Suomen
maan nousu, joka me tunnetaan ja nähdään, mutta eihän sitä sinänsä mitään haittaa aiheudu, kuten maanjäristyksessä. Eli hyvin monen tyyppistä. No katsotaan vähän, mitä meiltä löytyy. Ja tosiaan nämä seismiset liikkeet, maanjäristyksen aiheuttamat liikkeet, niin tuttuja nämä seismometrien havainnot, missä sitten nähdään tämä maankuoren liike eri suunnissa. Ja aina kun tapahtuu maanjäristys, niin silloin me nähdään myös näitä maanjäristysaaltoja. Ja niiden suuruus tietysti riippuu ihan siitä, kuinka iso se järjestys on ollut. Ja aika usein tietysti täytyy olla sitten lähellä sitä järjestyspaikkaa, jotta me todella tunnetaan se. Mutta sitten on myös tämmöinen taustakohina, joka tuntuu jatkuvasti. Osittain näistä maanjäristyksistä, mutta sitten myös aika pitkälti myös siitä, että sanotaan vaikka Pohjois-Atlantilla on myrsky, joka aiheuttaa ison aallokon siellä, joka jytisyttää merenpohjaa. Ja tämä mikroseismikka tulee läpi sitten ihan tänne meille saakka. Eli jos tehdään vaikka painovoimahavaintoja, niin se näkyy, tämä Pohjois-Atlantin myrskyt näkyy sitten tämmöisenä isompana kohinana siellä painovoimamittauksessa. Eli tällä tavalla niin te jatkuvasti tässä tärisitte ylös ja alas muutamia mikrooneja tuntematta sitä, mutta joillekin mittalaitteille se on hyvinkin iso häiriö. Eli tämä on sitten, lähdetään tältä pienemmästä päästä liikkeelle, tämä mikroseismi on sitten se pienempi asia, mutta sitten kun mennään vähän isompiin, niin siellä todella sitten tapahtuu. Ja tässä esimerkkinä on tämä Japanin reilu 10 vuotta, 11 vuotta sitten tapahtunut iso 9. magnitudin maanjäristys. Ja tässä maanjäristyksessä niin tämä saaren reunaosa hypähti hetkessä noin 4 metriä takaisinpäin tuonne Tyynenmeren suuntaan. Ja mulla tässä nyt ei valitettavasti ole sitä animaatiota, mutta tämä Japanin saari on täynnä pysyviä GPS-asemia, jotka jatkuvasti monitoroi paikkaa ja liikkeitä. Ja siinä todella näkyy selvästi, kuinka kun tämä järjestys tapahtuu, niin se järjestysaalto menee pitkin tätä saarta täällä ja se muuttaa sekä korkeutta että paikkoja. Ja se, mitä tässä järjestyksessä tietysti tapahtuu, on se, että tämä Tyynenmeren laatta täällä, me kohta katsotaan noita mannerlaattojen liikkeitä, mutta tämä Tyynenmeren laatta työntyy tänne Japanin alle tai Japania kohti. Ja se jännitys kerääntyy sinne, ja sinänsä oli mielenkiintoista, että muutamia kuukausia ennen tätä järjestystä niin julkaistiin artikkeli, jossa mittausten perusteella nähtiin, kuinka tämä saaren reuna täällä käpristyy ja käyristyy, tai oikeastaan melkein koko saari käpristyy ja korkeus muuttuu, ja nähtiin, kuinka se jännityskenttä siellä kasvaa. Ja sitä tietysti voidaan ennustaa, että ennen pitkään tapahtuu järjestys, mutta se, mitä me ei voida ennustaa, koska se tapahtuu, kuinka isona se tapahtuu ja ihan tarkkaan missä kohta. Mutta Japani on tyypillinen paikka, missä tosiaan näitä järjestyksiä tulee, ja juuri se, että kun nämä laatat siellä puskee toisiaan vasten, niin siitä tulee sitten nämä jännitykset. Ja tuossa sitten, kun se jännitys sieltä laukesi, niin tämä saari pongahti takaisin sen 4 metriä täältä tuonne Tyynenmeren suuntaan, ja samanaikaisesti sitten putosi alaspäin tuommoisen metrin pari. Ja nimenomaan sitten se alaspäin isku aiheutti tämän ison tsunamin, joka sitten se tsunami taas sitten teki näitä suurimpia tuhoja. Eli se itse maanjäristyksestä esimerkiksi sitä ydinvoimalla selvisi, mutta se tsunami oli sitten se pahempi asia siellä. Mutta tällä tavalla me näistä esimerkiksi tällä pysyvällä GPS-asemien mittausdatalla pystytään lähestulkoon reaaliajassa seuraamaan, minkälaisia liikkeitä maankuoressa tapahtuu. Ja toinen vastaavan tyyppinen oli sitten vähän aikaisemmin 2004 jouluna oli tämä iso Sumatran järjestys, missä tuli tämä valtava tsunami, joka aiheutti sitten myös ne suuret tuhot ja valtavan määrän kuolonuhreja siellä. Mutta tätä voitiin sitten myös havaita ihan Suomessa saakka, ei tätä tsunamia, vaan se, mitä täällä tapahtui sitten tässä järjestyksessä. Nimittäin siellä sitten meni paljon pitempi tämmöinen satoja kilometriä pitkä lohko, joka tipahti alaspäin. Ja se oli vähän niin kuin vasaran isku kellon kylkeen, tämmöisen
kirkon kellon tai mun ison kellon kylkeen, niin se rupeaa soimaan. Ja samalla tavalla maapallo alkoi soida. Ja tässä keskimmäisessä kuvassa näkyy, tuossa on se Tapanin päivän järjestys, ja täällä pystyakselilla on eri taajuudet. Ja tavallaan maa niin kun alkoi soida suunnilleen kaikilla mahdollisilla taajuuksilla siinä järjestyksen jälkeen, kun se isku tuli sinne alaspäin suoraan. Ja hyvin nopeasti sitten nämä kaikki muut taajuudet kuoli pois, mutta sieltä jäi yksi tämmöinen jäljelle, joka oli tämmöinen edestakaisin kulkeva seisova aalto maan sisässä, joka kulki 20 minuutin jaksossa. Ja tämä 20 minuutin jaksossa kulkeva aalto pysyi siellä useita kuukausia. Täällä ollaan jossain maaliskuussa tässä vähän keskivälin oikealla puolella. Eli tämä maa jatkoi soimistaan tällä 20 minuutin taajuudella niin useita kuukausia. No miten me havaittiin sitä? Me havaittiin sitä tuolla Metsäopin observatoriossa olevalla suprajohtavalla gravimetrillä. Eli tämä mittaa hyvin, hyvin pieniä, tai pystyy mittaamaan hyvin pieniä painovoimamuutoksia. No painovoimahan muuttuu joko niin, että massa muuttuu siinä ympärillä, tai tuon gravimetrin korkeus muuttuu. Ja tässä tapauksessa nimenomaan se korkeus muuttuu, koska tämän 20 minuutin jälkeen niin se aalto tuli taas tänne Metsähoviin, ja maankuori kohosi siinä vaiheessa noin 0,01 millimetrin ylöspäin, joka muutti painovoimaa juuri sen verran, että sitten se pystytään havaitsemaan, ja sen jälkeen taas seuraavan kerran 20 minuutin kuluttua se taas nousi sen 0,01 millin ylöspäin, ja tätä jatkui sitten tosiaan tämän useamman kuukauden ajan. Ja muutenkin tämä suprajohtava gravimetri, tällä pystytään tutkimaan hyvin erinäköisiä maan sisässä olevia ilmiöitä. Tämä on todella herkkä laite. Täällä on nestemäistä heliumia, joka on hyvin lähellä absoluuttista nollapistettä, sen lämpötila. Sen sisässä on sitten tämmöinen sähkökela, johon pannaan sähkövirta kiertämään, ja se on myös suprajohtavassa tilassa, jolloin siellä ei ole lainkaan vastusta. Se saattaa siellä, niin kuin meillä oli tämän edeltäjä, niin oli yli 20 vuotta yhtä perää käynnissä, se sama virta kiertää siellä. Se luo pienen tasaisen magneettikentän. Siinä magneettikentässä leijuu pieni suprajohtava pallo, ja sen pallon paikkaa monitoroidaan. Ja ainoa asia, mikä siihen vaikuttaa, on painovoiman muutos. Ja tällä tavalla pystytään mittaamaan hyvin tarkasti näitä pienen pieniä painovoiman muutoksia. Ja tämä oli juuri se tapa, millä tavalla sitten pystyttiin tämän kyseisen maanjäristyksen aiheuttamat 100 millin muutokset mittaamaan. Eli tässä on yksi esimerkki siitä, kuinka näitä maapalloa ja maapallon liikkeitä voidaan tutkia hyvinkin tarkalla skaalalla. Mutta tuossa äsken jo vihjasin siihen, että nämä mannerlaattojen liikkeet on niitä, jotka aiheuttaa näitä järjestyksiä. Ja voi niin kuin miettiä, että eihän nämä kauhean vauhdikkaasti liiku. Jos ajattelee, mitä vauhtia nämä menee, niin ne on suunnilleen samaa vauhtia kuin teille kynnet kasvaa. Tuommoinen 2-3 senttiä vuodessa nämä mannerlaatat liikkuu. Mutta nyt onkin kyse siitä, että me maltetaan odottaa riittävän kauan. Kun odotetaan muutama 10 tai 100 miljoonaa vuotta, niin mehän päästään melkein maapallon ympäri sillä kynsien kasvuvauhdilla. Ja tässä nyt täällä oikeassa reunassa näkyy animaatio, jossa viimeisen supermantereen Pangaean jälkeen, miten nämä liikkeet, mantereiden liikkeet suunnilleen on tapahtunut, ja niin me päädytään tähän nykyiseen karttakuvaan sitten. Ja tämä alempi kuva tässä sitten niin osoittaa sen, että täältä merten keskisenäteltä tulee uutta merenpohjaa siellä, ja tämä sitten saa aikaan näitä liikkeitä. Nämä mantereet on paljon vanhempia. Niitä ei sillä tavalla muodostu, ne on syntyneet paljon aikaisemmin. Mutta nämä laattaliikkeet sitten, niin ne saa aikaan se, että siinä päällä kelluvat mantereiset laatan osat, niin ne liikkuu ja törmäilee toisiinsa. Jos me täältä vasemmalta alhaalta katsotaan karttakuvaa, nämä on sitten ihan pysyvien GPS-asemien havainnoista otettu vain muutamia tähän. Nämä nuolet osoittaa, mihin suuntaan nämä mannerlaatat liikkuu. Esimerkiksi tällä hetkellä niin tämä meidän Euroasian laatta, täällä Suomi ja Eurooppa ja oikeastaan koko Euroasia, niin se menee tuonne
pohjoiskoilliseen. Liikkuu tästä, tässä kuvassa niin kuin tuonne oikealle. Ja sitten jos mennään tänne Kaukoitään, Japaniin ja tänne Indonesian suuntaan, nähdään miten sieltä tulee nämä nuolet toiseen suuntaan. No sehän tietää törmäyksiä ja niin kuin tuossa äsken nähtiin, niin niihin niitä törmäyksiä siellä tulee. Eli tämä on niin kuin tämä tämänhetkinen tilanne. Mutta jos katsotaan tätä takaisin, tätä animaatiota täällä, niin nähdään miten tässä täällä juoksee tämä vuosiluku. Noin 250 miljoonaa vuotta sitten tämä lähti tämä tilanne. Ja jos tästä katsotaan nyt, kun tämä vähän alkaa hajaantua, tämä Pangaia tässä, tuolta kohta lähtee, katsotaan Intia. Intia lähtee tuosta kohta, tuo nykyinen Intian niemimaa. Tuolla tulee pohjoiseen kovaa kyytiä, tömps, tömähtää tänne mantereeseen. Siinä syntyy Himalaja. Ja se vieläkin jatkaa sitä, ei ole vielä vauhti pysähtynyt. Eli Himalaja tuli sieltä. No sehän vaikutti valtavasti silloin, kun se syntyi, niin tuon alueen ilmastoon. Toinen, mikä vaikutti vähintään yhtä paljon, se näkyy tässä ihan lopussa, niin on tämä Etelä- ja Pohjois-Amerikan välinen kannas. Kun se sulkeutui, niin silloin merivirrat joutuvat muuttamaan reittiään. Eli silloin oli myös valtava vaikutus tähän ilmastoon. Se tulee ihan tässä, ihan uutta tavaraa toi. No niin, eli tavallaan tällä tavalla myös nämä mantereiden liikkeet. Me istutaan tuossa päällä, me mennään se muutama senttimetri vuodessa, ja tämä näkyy nykyisin GPS-havainnoista. Tosin ehkä se teidän kännykässä oleva navigaattori, se on muutaman metrin tarkkuudella, että saatte odottaa aika kauan. Nämä tarkemmat mittalaitteet pystyy mittaamaan käytännössä reaaliajassa nämä mannerlaattojen liikkeet. No Alfred Wegener, hän 100 vuotta sitten esitti, että nämä mantereet on liikkunut ja nimenomaan tämän Afrikan ja Etelä-Amerikan yhtenevät rantaviivat, että siellä ne on ollut yhdessä. Ja, no Wegenerhän naurettiin suunnilleen ulos, että eihän nyt tämmöisiä voi olla, mutta vähitellen todisteita tuli yhä enemmän ja enemmän sitten, kun saatiin avaruuskeudellisia mittauksia, niin pystyttiin todella sitten niin kuin määrittämään nämä liikkeet, millä tavalla ja miten nämä mantereet liikkuu ja millä vauhdilla niin kuin tällä nämä vektorit näyttää. Ja sieltä heti pystyy niin kuin näkemään, että ne alueet, joilla on niitä maa, jossa on maanjäristyksiä esimerkiksi. No, mennään vähän pienempiin ja vähän nopeampiin. Meillä on myös erinäköisiä vuotuisia, voisi sanoa vuotuisia liikkeitä tai säännöllisiä liikkeitä. Sanotaan vaikka sadannan määrä, esimerkiksi monsuuni on semmoinen, jolloin tulee valtavasti vettä. Näkyy täällä hyvin täällä Amazonin alueella, näkyy Keski-Afrikassa, näkyy Kaukoidässä täällä. Niin se, kun tulee enemmän vettä, tulee enemmän massaa, se painaa vähän maankuorta alaspäin. Tai tulee talvella valtavat määrät lunta tänne pohjoiseen, se painaa maankuorta alaspäin. Ilmanpaine on vähän erilainen kesällä ja talvella. Ja esimerkiksi jos korkeapaineen aikana te mittaatte maankuoren korkeutta, niin te olette noin 2-3 senttiä alempana kuin matalapaineen aikana. Eli korkeapaine painaa maankuorta lyttyyn siinä kohdassa niin muutaman sentin. Ja se pystytään mittaamaan näillä nykyisillä mittalaitteilla. Tai toinen esimerkki on se, jos ette ole vielä huomanneet, että kun merivesi tuossa Suomenlahdessa nousee metrin, sehän voi nousta metrin keskiarvon yläpuolelle. Helsinki painuu 2-3 senttiä alaspäin. Vielä 30 kilometriä tuolta mereltä Metsähovin observatoriossa, niin se painuu noin sentin. Eli tämä kuormitus, oli se sitten merenkuormitusta, oli se tuota ilmanpaineen kuormitusta, se vaikuttaa maankuoren korkeuteen. Eli mennään ylös ja alas riippuen siitä, että mikä on ilmanpaine. Jos olo on kevyempi matalapaineen aikana, se johtuu vain siitä, että te olette sen pari senttiä korkeammalla kuin korkeapaineen aikana. Mutta onhan meillä paljon isompi ilmiö tässä maankuoren korkeudessa, joka nyt tällä hetkellä nähdään maannousuna. Viime jääkauden aikana tässä oli semmoinen pari kilometriä jäätä päällä, ja se jäätikkö painoi sitten maankuorta alaspäin. Tuossa seuraavassa kuvassa tulee sitten enemmän sitä selitystä, mutta jos katsotaan, mitä me tällä hetkellä nähdään, niin se on sitä palautumista siitä
kun se maankuori oli lytyssä noin 0,5 kilometriä painuksissa, niin se nousee edelleenkin siltä kaikki tämän viimeisen 10 000 vuoden aikana ei ole vielä ehtinyt nousta. Pikkuhiljaa se nousee sieltä. Tällä hetkellä tuolla Vaasan merenkurkun seudulla se on noin 9 millia vuodessa. Siis nimenomaan maan keskipisteeseen nähden. Ja itärajalla tai Kaakkois-Suomessa niin se on noin nafti 3 millia siinä ja Helsingissä suunnilleen 4 millia vuodessa, mitä me mennään ylöspäin. Mutta sitä on itse paljon vaikeampi nähdä, koska se on nimenomaan, sen näkee tuolla GPS-mittauksista niiden aikasarjoista, kuinka se korkeus muuttuu. Mutta se, mikä itse näkee, on merenrannalla, kun vertaa sitä korkeutta merenpintaan, keskimääräisen merenkorkeutta. Niin kuin tiedetään, niin uutta maata nousee tuolla Pohjanlahden rannikolla sitten koko ajan merestä. Ja tätä kutsutaan näennäiseksi maannousuksi. Ja se näennäinen maannousu tarkoittaa sitä, että se on ero siitä, mikä on tämä absoluuttinen maannousu, eli paljonko se maa nousee maan keskipisteeseen nähden, miinus se, että paljonko merenpinta nousee. Ja tämä merenpinnan nousuhan vaihtelee. Se oli viime vuosisadalla, niin se oli suunnilleen 1 milli vuodessa, mitä merenpinta nousi, aika vakio melkein 100 vuoden ajan, mitä me pystyttiin mittaamaan. Mutta nyt jäätiköiden sulamisen myötä niin tämä merenpinnan nousu on nopeutunut. Tällä hetkellä se on jo yli 3 millia vuodessa. No se tarkoittaa sitä, että jos me lasketaan, mitä se on tuolla Vaasassa ja merenkurkussa, 9 milliä miinus 3 milliä, niin se on 6 milliä vuodessa maa nousee vielä merestä siellä. Mutta Helsingissä se on suunnilleen plus miinus nolla. Ja kun mennään tuonne Kotkaan ja Haminaan, niin se meri jopa aavistuksen nousee sieltä nopeammin kuin mitä maa nousee sieltä. No Suomihan on siinä mielessä tietysti hyvässä paikassa, että täällä me kuitenkin meillä tämä maannousu jonkun verran auttaa tähän merenpinnan nousuun, eli se lähde sitten ihan ryöstäytynyt sitten käsistä tuossa tulevaisuudessa, mutta kuitenkin niin, että tämä merenpinta ei nouse juurikaan nopeammin kuin mitä meillä maa nousee. Ja jos ajatellaan sitä, että kuinka paljon tuossa rannikolla merenkorkeus vaihtelee. Sehän voi olla välillä keskiarvosta metrin korkeammalla, välillä keskiarvosta melkein metrin alempana, riippuen lähinnä tuulista ja tuulen suunnasta. Niin se, että jos meillä muuttuu muutaman millin vuodessa, niin kyllä siinä menee vielä kymmeniä vuosia, niin kun me aletaan havaita, että esimerkiksi tulvien suuruus muuttuu jollain merkittävällä tavalla. Mutta sitten kun me mennään tuonne jonnekin Bangladeshiin tai Intian valtamereen näille pienille saarille tai muuta, niin siellähän sitten tosiaan tämä merennousu on aika vakava asia, koska ei siellä ole maannousua. On valtavasti, siis sadat miljoonat tai voi sanoa, että miljardit ihmiset asuu rantavyöhykkeellä, jossa jos merenpinta nousee 0,5 metriä tai metrin, niin siellä on valtavan määrä sitten asutusta ja viljelystä ja muuta, mitkä jää merenpinnan alle. No tässä tämä maannousu, me voidaan GPS:llä mitata paitsi tätä maannousua niin kuin pystysuunnassa, me voidaan mitata myös vaakaliike. Eli samanaikaisesti, kun tämä maa kohoaa täällä tässä kuvassa, nähdään tämä Fennoskandian maannousualue noin 9 milliä tässä merenkurkun paikkeilla, niin samanaikaisesti me sitten myös nähdään vaakaliikettä. No mistä sitä vaakaliike syntyy? Vaakaliike syntyy ihan siitä, jos ajattelette sitä, että rupeaa ikäämmyyten tuo vatsa etääntymään selkärangasta. Se tarkoittaa silloin sitä, että se etäisyys kasvaa, mutta samanaikaisesti joutuu tekemään vyöhön lisää reikiä. Se on sitä vaakaliikettä. Eli kun maa kohoaa, nousee tuosta kauemmas maan keskipisteestä, niin kaikki etäisyydet kasvaa. Eli etäisyydet kasvaa sitten säteettäisesti suhteessa tähän maannousun maksimikohtaan. Ja tässä tosiaan nähdään nyt tämä Fennoskandian maannousualue. Nollalinja kulkee tuolla jossain Tanskan, Pohjois-Saksan, Pohjois-Puolan, Baltian maiden kohdalla. Ja vastaava maannousualue sitten toinen on tuolla Pohjois-Kanadassa. Mutta tämä meidän maannousu on sillä tavalla tietysti erikoisempi, että täällä me itse istutaan sinne päällä. Me voidaan mitata, mutta se on taas sitten Kanadassa, se on siellä käytännössä asumattomalla alueella. Onhan se on paljon isompi alue, mutta sitä on paljon vaikeampi mitata.
Ja se, mitä tässä meillä tällä hetkellä tosiaan tapahtuu, on se, että kun se jäätikkö oli täällä, se painoi tätä maankuorta lyttyyn. Ensin se painoi kalliota, tätä ihan ylintä kuorta lyttyyn, mutta silläkin on rajansa, paljonko kivi voi mennä kasaan. Ja kun se ei enempää voinut mennä, se alkoi painua alaspäin. No, täällä alla on tämä vaippa, joka on maan vaippa, joka on käytännössä nestemäistä. Ja tämä maan vaippa, se nestehän ei puristu kokoon. Eli ainoa, mitä se pystyy tekemään, on, että se virtaa karkuun täältä, jolloin täällä tämä maankuori painuu alaspäin, mutta täällä, missä tämä jäätikkö ei enää ollut, niin siellä se maankuori kohosi pikkasen ylöspäin. No, nyt kun tämä jäätikkö on sulanut, tämä elastinen osa, eli se lyttyyn painunut kuori, pongahti saman tien takaisin, mutta tämä vaippa, tämmöinen nestemäisen oloinen vaippa, sen viskositeetti on hyvin suuri, se on hyvin tahmeita. Se kestää tuhansia vuosia ennen kuin se vaipan virtaukset taas on tullut takaisin tuonne ja nostanut tätä takaisin ylöspäin. Ja me ollaan juuri tällä hetkellä tässä tilanteessa, missä nämä vaipan virtaukset tulee pikkuhiljaa työntää tätä ylöspäin. Meillä on vielä tuommoinen melkein 100 metriä noustavaa tässä merenkurkun kohdalla ennen kuin ollaan sitten nollatilanteessa. Silloin päästään sitten kävelemään kuivin jaloin Ruotsiin, mutta tässä tietysti voidaan jännätä, no kai voin vetoakin lyödä siitä, että kerkeekö tuo nousu loppua ennen kuin tulee seuraava jääkausi. Katsotaan sitten, kuinka käy. No, tätä voi mitata GPS:llä, pystyy näitä mittaamaan, mutta se, mitä GPS ei näe, mitä täällä tapahtuu, siihen käytetään painovoimamittauksia. Me voidaan painovoimalla mitata, kuinka paljon painovoima muuttuu tässä. GPS:llä mitataan, kuinka paljon se metrisesti muuttuu, kuinka paljon korkeus muuttuu, ja niistä yhdessä voidaan laskea sitten se, että kuinka iso osa tästä muutoksesta johtuu siitä, että nimenomaan sitä ylävaipan tahmea litkua tulee takaisin tänne Fennoskandian alle. No, ei se tähän loppunut. Vuoksi-ilmiö. Eli no, kaikki tuntee valtamerten vuokset, ja ei me tietysti täällä Suomessa oikeastaan tiedetä mitään, koska Itämeri on niin pieni lätäkkö, että siellä tämä vuoksi-ilmiö on hyvin, hyvin, hyvin pieni, muutamia senttejä. Mutta sitten tietysti tuolla valtamerellä, niin unohtakaa se koulukirjan nätti kuva siitä. Ei se ihan näin niin simppeli ole, mitä siellä tapahtuu. Mutta tämä on vain osa tätä juttua, nimittäin koko maa deformoituu. Kun aurinko ja kuu vaikuttaa, niiden vuorovesivoima vaikuttaa, niin koko maapallo, sen muoto muuttuu jatkuvasti. Ja me mennään täällä Helsingin, esimerkiksi tässä Helsingin alueella, niin no, se on suunnilleen sama koko Suomessa, ei se siinä Lappinkaan kauheasti muutu, niin parhaimmillaan tuommoinen 25 senttiä vuorokaudessa ylös ja alas. Sehän on valtava määrä. No, ei sitä oikeastaan päätä huimaa. Se on kuitenkin se vuorokauden aikana se liike. Ei me huomata sitä takapuolituntumalla. Mutta painovoiman mittauksessa sehän on valtavan iso muutos, 25 senttiä. Ja tässä on ihan esimerkkinä vain noin kuukauden mittainen pätkä. Pätkä sieltä, että se suuruus vaihtelee riippuen siitä, että onko aurinko ja kuu samalla suunnalla tai vastakkaisella suunnalla, eli täydenkuun tai uudenkuun aikaan, vai onko ne sitten esimerkiksi 90 asteen päässä toisista, jolloin tämä vuoksi-ilmiö on pienempi. Tässä ne vahvistaa toisiaan ja tuossa sitten niin tavallaan heikentää toisiaan tämän vuoksen suuruus. Eli tämä on tämmöinen, mikä koko ajan tässä tapahtuu. Mennään ylös ja alas kovaa kyytiä. Se, mitä tämä meren valtamerten vuoksi vaikuttaa tässä, on se, että esimerkiksi tuossa, jos tämä niin pienenä tässä näkyy, mutta täällä on tuo Englannin kanaali, niin siellä on esimerkiksi semmoinen tilanne, että samalla hetkellä on nousuvesi toisessa päässä kanaalia ja laskuvesi toisessa päässä. No, sehän aiheuttaa sitä kuormitusta. Niin kuin äsken sanoin, että Helsinki menee ylös ja alas riippuen siitä, että paljonko on vettä Suomenlahdessa sillä hetkellä. Niin tässä koko tämä Englannin etelärannikko, sehän on kuin tämmöinen keinulauta, joka vuorokaudessa siinä menee ylös ja alas, kallistuu riippuen siitä, että onko nousu ja vesi missä suunnassa ja laskuvesi missä suunnassa. Eli kaikkia tämmöisiä ilmiöitä voidaan sitten nähdä näistä sitten vuoksi-ilmiöistä. No niin, jokos me saatiin tarpeeksemme tästä heiluvasta ja tärisevästä telluksesta. Hypätään tuonne
avaruuden rauhoittavaan hiljaisuuteen. Maa pyörii nätisti tuossa akselinsa ympäri. Maa kiertää aurinkoa. No niin, kaikki vaikuttaa oikein hienolta ja rauhalliselta, mutta onko se sitä? No, maan pyörimisliike. Mitäs vauhtia me mennään? Maan pyöräilysaika akselinsa ympäri on se 23 tuntia, 56 minuuttia ja 4 sekuntia. Kaikki tähtiharrastajat tietää sen, että tähtitaivas näkyy tuon ajan kuluttua aina samassa asennossa. Se, minkä takia meidän kellot käy 24 tuntia, johtuu siitä, että tämä maa kerkiää tuossa ajassa kulkemaan vähän radallaan. Eli aurinko ei tuon ajan kuluttua vielä näykään samassa suunnassa. Meidän täytyy se 4 minuuttia odottaa vielä, että aurinko näkyy. Kun meidän kellot käy auringon mukaan, niin sen takia kellot näyttää 24 tuntia, mutta siitä vaikuttaa siltä, että tähtitaivas ikään kuin edistää sen 4 minuuttia vuorokaudessa, mutta se on se maan todellinen pyöräilysaika. No niin, lasketaan tuolla pyöräilysajalla, että päivän tasa-ajalla, jos me istutaan, niin me liikutaan nopeudella noin 1600, reilu 1600 kilometriä tunnissa. Ja se, tuolla vaiheella kun mennään, me ollaan sitä vuorokaudessa kierretty kierros ympäri. Mutta sitten kun me tullaan tänne pohjoisemmaksi, niin Helsingin leveysasteella se vauhti enää onkin tuommoinen reilu 800 kilometriä tunnissa. No se alkaa olla jo lentokoneen vauhti. Ja itse asiassa mun tässä oli muutamia vuosia sitten oikein tämmöinen hieno ikuisuussimulaattori. Oli lento, lähdettiin Reykjavikista auringonlaskun aikaan. Ja me lennettiin suoraan länteen. No se oli sattumalta, niin sillä kohtaa se lentokoneen nopeus oli täsmälleen se, mikä on maan pyörimisnopeus. Eli se tavallaan kumosi sen maan pyörimisnopeuden. Ja no siinähän kävi niin, että se aurinko, joka piti laskea siellä, niin sehän olla möllötti 4 tuntia taivaanrannassa sen paremmin nousematta kuin laskematta. Ja siinä voisi niin kuin kuvitella, että no nyt on aika pysähtynyt ja tämä on ikuisuutta, mutta tässä äkkiä sitten kyllä palaa todellisuutta, kun rupesi katsomaan sitä lentokoneen sisusta, missä epäjärjestys ja roskat lattialla lisääntyy ja todetaan, että termodynamiikan toinen pääsääntö pätee edelleen siellä koneen sisällä. Mutta tämä oli jännä ilmiö, että sitä niin kuin aika harvoin pääsee näkemään, mutta tämä oli todella semmoinen, että ahaa, nyt me kumotaan tämä maapallon pyörimisnopeus tällä lentämällä täsmälleen samalla nopeudella länteenpäin, niin me nähdään se aurinko siinä koko ajan samassa paikassa. Että täällä päivän tasa-ajan lähempänä, niin se on vähän liian nopeita, mutta tosiaan niin jossain täällä niin kun lähdetään tuolta Reykjavikista tai Helsingistä, jos on riittävällä vauhdilla mennään, niin nähdään tässä sama ilmiö. No niin, maa pyörii nätisti ja maa kiertää vielä nätimmin aurinkoa. 30 kilometriä sekunnissa mennään, ja nyt me ollaan lähestymässä talvipäivän seisausta, pohjoinen pallonpuolisko on kääntyneenä poispäin auringosta, ja huom, siis maan pyörimisakselin suuntahan pysyy vakiona vielä tämän dian ajan. Ja täällä kun tullaan puolen vuoden päästä, nyt meidän pohjoinen pallonpuolisko on sitten kääntyneenä kohti aurinkoa, ja me saadaan valoa ja lämpöä tänne, ja meillä on kesä, nyt tulee talvi. Ja tässä nyt tässä kuvassa ei kauhean hyvin näy sitä, että 30 kilometriä sekunnissa on semmoinen keskiarvo, kun maa on lähinnä aurinkoa, joka itse asiassa on tässä talvella tammikuun heti alkupäivinä, nopeus on vähän isompi, ja sitten kun me ollaan täällä kauimpana auringosta, eli mikä tapahtuu kesällä, niin nopeus on pikkasen hitaampi, mutta tämä etäisyysero aurinkoon on sen verran pieni, että tämä oikeastaan ei kauheasti vaikuta tähän meidän talveen ja kesään. Se, mikä nimenomaan vaikuttaa, on tämä akselin kaltevuus. No niin, kaikki hienosti. Maa pyörii, kiertää aurinkoon, kesä ja talvi. Joo, ja taas tökki. Maan pyörimisakselin suunta muuttuu, pyörimisnopeus vaihtelee. Meillä on kaikkea muutakin siellä kohta, nähdään mitä tässä on. Mutta tämä pyörimisakselin suunta. Siellä on kolme eri asiaa, mitkä vaikuttavat pyörimisakselin suuntaan. Yksi, mitä me kutsutaan pregessioksi. Se on tämä iso ilmiö, joka on noin 26 000 vuoden jaksossa. Maan akseli kiertää tämmöistä lenkkiä. No se on ihan sama kuin pistää hyrren pöydälle pyörimään, se ennen pitkään rupeaa prekessoimaan se pyörimisakseli. Tässä on ihan sama ilmiö, maa on hyrrä
ja sen pyörimysakseli Brekeissä on ihan sen takia, että aurinko ja kuu ja planeetat yrittää vääntää sitä johonkin, ja kun se on hyrrä, niin se kieltäytyy muuttamasta sitä kaltevuutta, sen sijaan se rupeaa prekessoimaan. Tuolla aikana, en tiedä, onko se enää, Heurekassa, tiedekeskus Heurekassa oli tämmöinen salkku, minkä sisällä oli tämmöinen, minkä sai vetää vauhtiin, tämmöinen vauhtipyörä, ja siinä sai aika kivasti niin kuin itse tämän hyrräilmiön demonstroitua itselleen. No sitten tämä toinen, mikä vaikuttaa tähän, niin on kuun aiheuttama vääntö tähän maan akseliin. Sitä kutsutaan nutaatioksi, ja se on ikään kuin tämmöinen pientä vapinaa tässä tämän ison prekessioympyrän päällä. Sen jakso ei ole mitään kymmeniä tuhansia vuosia, vaan pisin jakso on 18 vuotta, ja kaikkia lyhyempiä on ihan päivän mittaisiin saakka. Ja kolmas, mikä vaikuttaa, eli tässä niin kuin maa kaikki ne pyörimisakseleen ja kaikki ne karvoneen kääntyy. Mutta se kolmas asia, mikä vaikuttaa pyörimisakselin suuntaan, sitä kutsutaan napavariaatioksi, ja se muuttaa pyörimisakselin paikkaa suhteessa kiinteään maankuoreen. Ja tämä taas johtuu ihan maan massojen muutoksista, jäätiköiden sulamisista, suurimmista maanjäristyksistä, kaikista tämmöisistä, niin tämä akselin paikka muuttuu. No katsotaan kohta. Ja pyörimisnopeus, ei sekään tasaisesti pyöri, sehän vaihtelee, jytisee siellä koko ajan, ja vuorokauden pituus muuttuu. No niin, tämä prekessio, tässä nyt näkyy tämä koko prekessioympyrä. Tällä hetkellä se meidän pohjoisnapa sojottaa tänne lähelle pohjantähteä. Se on ihan kiva suunta, ette pääse eksymään tähtitaivaan alla. Tiedätte aina, missä on pohjoinen. Eteläisellä pallonpuoliskollahan tällä hetkellä se etelänapa, siellä ei ole mitään kirkasta tähteä lähellä. Eihän tuo pohjantähti ikään mikään kirkas ole, mutta se löytää helposti siellä. 10 000 vuoden päästä niin tämä napatähti onkin sitten täällä joutsenen Deneb, ja muutamaa tuhatta vuotta myöhemmin, tuossa 13 000 vuoden päästä, niin on sitten Lyra Vega. Ja tämä tosiaan kiertää sen 26 000 vuoden jaksossa sitten. Tämä ja se kaltevuus noin 23,4 astetta, se on tuon ympyrän säde, ja se ei tämä itse prekessio ei sitä muuta. Mutta meillä on muita ilmiöitä, mitkä muuttaa. Kuun aiheuttama vääntö, se on tosiaan se voi pikkasen muuttaa akselin kaltevuutta, ja se on aika monimutkainen laskea, mutta se voidaan tällä hetkellä toki kyllä varsin hyvin sitten laskea ja ennustaa tuhansia vuosia eteenpäin hyvinkin tarkasti, miten se tapahtuu. Tässä on se pieni haitta, että meidän täytyy tuntea maan sisärakenne aika hyvin, koska nyt aurinko ja kuu, kun ne vääntää maata, niin maan vaste siihen ulkoiseen vääntöön riippuu siitä, kuinka vetelää maan sisus on ja mikä on se rakenne. Ja kun se tunnetaan riittävän hyvin, niin silloin me voidaan tehdä malli, joka kuvaa tätä prekessio ja nutaatiota. Ja tällä hetkellä tämä on aika hyvissä käsissä sitten. Mutta sitten tosiaan tämä akselin kaltevuus voi muuttua. Ja siinä on, osana on se, miten kuu vaikuttaa. Nyt tässä on tämmöistä niin kuin muutaman 10 vuoden jaksossa näkyy, miten tämä kaltevuus muuttuu. Se menee vuodessa, niin kuin vuoden ajan mukaan menee edes takaisin, ja sitten pitemmällä aikajaksolla menee sitten vielä pitemmästi. Lähinnä Jupiter on se, joka saa aikaan tätä vääntöä. Ja tämähän vaikuttaa, mihin tämä vaikuttaakaan? Tämä vaikuttaa napapiirin paikkaan. Napapiirihän määritellään niin, että se on sen akselin kaltevuuden osoittaman asteluvun päässä navasta, pohjoisnavasta. Ja nyt kun tämä akselin kaltevuus vaihtelee, niin sehän tarkoittaa sitä, että napapiirin paikka vaihtuu. Ja tuossa oli äsken vain muutamia kymmeniä vuosia, mutta tässä on seuraavat 1 000 000 vuotta. Ja niin kuin näkyy, niin me ollaan nyt tällä hetkellä tuossa, napapiiri kulkee tuossa, niin kuin kaikki kuvittelemme tietävämme, siellä Pajakylän kohdalla Rovaniemen pohjoispuolella, paitsi että se ei ole siinä. Se on 2 kilometriä sitten pohjoiseen, koska se oli viimeksi siellä
noin 150 vuotta sitten. Eli se on siinä tässä 150 vuodessa painellut pari kilometriä sieltä jo pohjoisen suuntaan. Se suunta on pohjoiseen tällä hetkellä. Ja keskiajalla se oli tuossa Rovaniemen, nykyisen Rovaniemen kaupungin kohdalla. Eli jos tästä katsotaan tästä ylemmästä kartasta, niin tällä hetkellä mitä suurempi tämä luku on, niin sitä pohjoisemmaksi toi menee. Anteeksi, mitä pienempi tämä luku on, sitä pohjoisemmaksi menee, mitä suurempi luku sitä etelämmäksi tulee. Eli se kulkee tuossa suunnilleen niin kuin Kittilään ja Tornion väliä sen noin yli 30 000 vuoden jaksossa. Ja niin kuin tästäkin näkyy, niin se joka kerta ei ole sama. Nyt tässä seuraavan muutaman 10 000 vuoden aikana se menee vähemmän, mutta se tuossa vajaan 100 000 vuoden päästä tulee nämä melkein nämä maksimit ihan tänne pohjoisimpaan etelämpään. Eli siellä se napapiiri menee. Ja ihan vaan sen takia, että tämä akselin kaltevuus muuttuu ja me heilutaan siinä mukana. Ja tämä itse asiassa tämä napavariaatio, mistä mä äsken puhuin, että se riippuu näistä maan massajakautumista. Siinä on noin vähän yli 430 tai 435 vuorokauden jakso, missä se suunnilleen kiertää tuommoisen aarin kokoisella alueella se, jos se panee tolpan pystyyn, missä se hetkellinen pohjoisnapa on, niin sitä sen vuoden kuluessa joutuu sitten siirtämään tuommoisella aarin kokoisella alueella. Ja tämä keskipiste pikkuhiljaa on tässä viimeisen 100 vuoden aikana mennyt tuonne Pohjois-Kanadan suuntaan, kunnes tuossa noin vuoden 2000 paikkeilla tämä alkoi sitten kääntyä kohti etelää, menee tällä hetkellä tuonne Englannin tai niin kuin Pohjois-Atlantin suuntaan. Ja tässä on sitten tehty laskelmia, että mistä tämä johtuu. Ja suurin osa tästä johtuu siitä, että esimerkiksi Grönlannista katoaa tuommoinen 300 gigatonnia vuodessa jäätä. Ja sehän muuttaa maan massabalanssia, joka saa aikaan sen, että tämä pyörimisakseli parka joutuu sitten jollain tavalla mukautumaan tilanteeseen ja se sitten pikkuhiljaa siirtyy sieltä ja nyt tässä niin kuin näkee, että millä tavalla tämä ilmastonmuutos on todella vaikuttanut tässä tämän viimeisen 20 vuoden aikana jo tähän pyörimisakselin suuntaan. Ja maa pyörii ja jytisee, siellä heiluu tuommoisen noin 2-3 millisekuntia, mitä maan pyörimisnopeus vaihtelee tämmöisissä lyhyemmissä jaksoissa vuodessa tai muutamassa kymmenessä vuodessa. Mutta sitten jos katsotaan, eli tämä johtuu erinäköisistä ilmiöistä, kuten tämä vuoden aikaisvaihtelut johtuu juuri tästä sadannasta, lumeesta, kaikista. Tämä on ihan se sama kuin taitoluistelija piruetissa vetää kädet sisään, niin pyörimisnopeus kasvaa. Että tässäkin, miten jäätiköt, miten lumi, miten vesi on jakautunut, niin sieltä tulee vuotuisia vaihtelua, on pitempiaikaisia vaihteluita. Mutta sitten kuun aiheuttama vuorovesi voimme jarruttaa maata. Ja se on noin suunnilleen 1 millisekunti vuosisadassa. Tässä on nyt 200 vuotta, mutta niin kuin näkyy, niin ei tämä kauhean tasaisesti ole. Ja tämä sitten vaihtelee tässä. Ja tällä hetkellä tosiaan me ollaan jossain täällä menossa sitten, millä nyt nämä mittaukset osoittaa. Tämä voidaan tehdä esimerkiksi pitkäkantainterferometrillä pystytään maan asento mittaamaan hyvin tarkasti joka hetki. Ja tässä on semmoinen sitten, että kun tämä meidän kellot toimii atomikellojen tarkalla ja tasaisesti etenevällä ajalla, mutta me pyritään nämä meidän kellot pitämään synkronissa maan asennon kanssa, niin jos tämä maan asento alkaa osoittaa, että se on jo sekunnin erossa tästä atomikellojen näyttämästä ajasta, silloin otetaan karkaussekunti. Näitä on aina riippuen siitä, että kuinka paljon tämä sekunti poikkeaa sitä tavallaan niin kuin tästä nimellisestä pituudesta, niin joko kerran vuodessa tai sitten muutaman vuoden välein joudutaan tekemään tämä karkaussekuntikorjausaikaan. No niin, sitten maan rataliikkeen vaihtelut, ei se kiertoliike auringon ympärikään niin tasaista ole. Tämä lähinnä ole aurinkoa lähinnä oleva piste perihelisen suunta kiertyy noin 134 000 vuoden jaksossa. Sitten tämä maan ratataso, sekin vaihtelee, kääntyy edestakaisin noin 70 000 vuoden jaksossa. Samoin tämä radan litistyneisyys, eli eksentrisyys, siinä on noin 100 000 vuoden jakso.
Eli tämä on sitten välillä hyvin pyöreä ja välillä soikeampi, ja nykyään se on sitten jossain tuolla lähempänä pyöreitä kuin soikeita. Ja näin taas on, Jupiter on ehkä se suurin syyllinen tähän, että näitä häiriöitä nähdään tästä. Ja tämä maan nopeusradallaan sitten, niin se on suurempi täällä lähellä aurinkoa kuin kauempana. Eihän siis, tämähän on valtavasti liioiteltu tässä, mutta että nähdään vähän tätä ilmiötä paremmin. Ja tähän ajatukseen aikanaan Milutin Milankovic noin 100 vuotta sitten esitti teorian, että nämä maan radan syklit ja vaihtelut voi olla laukaisevana tekijänä muun muassa jääkausien syntyyn. Ja no, ei tätä tänä päivänäkään vielä ihan tarkkaan pystytä todistamaan oikeaksi tai vääräksi, mutta totta kai meillä on juuri tämä ilmiö, että tiettyjen jaksojen jälkeen, niin meillä esimerkiksi voi olla lyhyt kylmä kesä, tai sitten meillä voi olla pitkä lämmin kesä, ja näillä saattaa olla laukaiseva merkitys. Mutta jos katsotaan historiaa, niin viimeisen 2 miljoonan vuoden aikana meillä on suunnilleen noin 100 000 vuoden välein ollut jääkausi ja sitten interglasiaali ja taas tullut jäätiköityminen. Nämä Milankovicin jaksot ei ihan sitä viimeisen 2 miljoonan 100 000 vuoden jaksotusta pysty selittämään, mutta tämä on mielenkiintoinen kysymys, että onko vai eikö ole, mutta varmasti jotain merkitystä juuri näillä maan radan vaihteluillakin voi olla. No niin, tässä vielä sitten lopuksi muutama sananen siitä, että kun lähdetään tästä aurinkokunnasta ulospäin, niin tämähän mokoma menee sitten tuolla linnunradassa. Itse asiassa jo tuossa 1820-luvulla, niin silloin Turussa havaintoja tehnyt Friedrich Argelander, niin näistä havainnoista pystyy laskemaan sen suunnan, johon aurinko näyttää lähitähtien suhteen kulkevan. Ja tämä on nyt ihan siis tavallaan tämmöisen paikallisen tähtijoukon suhteen. Mutta tämä on hyvä tietää, koska jos me lähdetään tutkimaan, millä tavalla aurinko liikkuu linnunradassa, niin tämähän on yksi semmoinen tekijä, joka täytyy ensin saada selville, että miten se liikkuu lähitähtien suhteen, koska auringolla kuitenkin on joku oma liikkeensä, joka johtuu sitä auringon syntyajoista, niin me mennään sitten kohti tuonne Herkuleen tähtikuviota näiden paikallisten tähtien suhteen. Mutta sitten jos me katsotaan tätä isommassa skaalassa, niin me kierretään linnunradan ympäri tässä. Tuolla on linnunradan keskusta ja aurinko on jossain tässä noin 26 000 valovuoden tai vajaan 8 kiloparsekin etäisyydellä täältä isosta mustasta aukosta tuolla linnunradan keskellä. Ja tämä yksi kierros, vaikka me mennään 230 kilometriä sekunnissa tässä kuristellaan, niin se kestää tuollainen 230 miljoonaa vuotta ennen kuin me kierretään tämän linnunradan keskustan ympäri. Ja ei me mitenkään nätisti tuossa mennä, että elämä on vaarallista, nimittäin tämä auringon rata tai aurinkokunnan rata tässä, se on pikkasen kallellaan tota linnunradan tasoa vastaan, eli me ollaan välillä täällä yläpuolella, välillä ollaan alapuolella. Ja nämä on tietysti mielenkiintoisia kysymyksiä, että onko siellä esimerkiksi, kun me mennään tuosta aina sitten läpi, niin tuleeko siellä jotain lähiohituksia enemmän siinä vaiheessa ja mitä sitten näkyykö se historiassa jollain tavalla aina, että me ollaan tehty tämmöisiä silmukoita tässä. No miten me muuten ollaan, niin näinhän tämä menee vähän vinosti, että me kierretään tällä tavalla vinosti tässä auringon ympäri suhteessa tähän linnunradan tasoon. Ja tämä sitten tietysti aiheuttaa myös, että miten me nähdään tätä linnunrataa täällä meiltä niin kuin maasta käsin. Mutta että tämä 230 kilometriä sekunnissa on semmoinen kiva vauhti, mitä tässä sitten edetään. Ja, no ei se tunnu missään, mutta vauhtia riittää ja vielä enemmän riittää vauhtia sitten siihen, että jos me katsotaan tätä meidän lähintä isoa naapuria, Andromeda-galaksia, niin ei tästä nyt kauheasti huolissaan tarvitse olla, mutta me lähestytään toisiamme noin 400 000 kilometriä tunnissa. Ja
tällä vauhdilla ja tuolla etäisyydellä se kestää noin 4,5 miljardia vuotta, että nämä tömähtää toisiinsa, eli ne ei tömähdä. Joko ne on lähiohitus ja sitten loppujen lopuksi, vaikka tämä nyt näyttää tämmöiseltä tiheltä, niin tähdet on tavattoman harvassa. Eli vaikka se tuosta suhahtaa tai suhahdetaan toistemmin läpi, niin emme välttämättä huomata mitään. Ei ne tähdet törmää toisiinsa, siinä suurin osa on tyhjää. No niin, tässä mennään tuota vauhtia ja viimeisenä sitten vielä mietitään, että no kyllähän tämä meidän Linnunrata ja Andromeda ja paikallinen galaksiryhmä ja ne näyttää menevän jonnekin suuntaan, mitä kutsutaan suureksi attraktoriksi. Ja tämä, siellä on joku painovoima-anomalia, jota kohti tämä Linnunrata ja paikallinen joukko näyttäisi kulkevan. Se on joku iso superjoukko siellä ja sen takana voi olla vielä joku isompi joukko. Ei me niitä vielä täysin tunneta, mutta niin kuin tästä näkyy, niin kyllähän näitä liikkeitä riittää tänne ihan maailmankaikkeuden rakenteisiin saakka, että en tiedä, ei me välttämättä ihan paikallamme pystytä istumaan, mutta nyt kuitenkin voitte ihan rauhassa liikkua, esitys on päättynyt. Kiitoksia. Okei, kiitoksia. Mennään aivan juuri tuota pikaa näihin kysymyksiin. Tässä ensimmäinen kysymys, ja niitä voi tosiaan esittää tuolla chatissa lisää. Siellä jo ennen esitelmää aprikoitiin, että kuullaankohan tällaisesta esitelmän aikana jotain, että just oli uutinen, että maan pyöriminen on kiihtynyt millisekunnin. Haluatko kommentoida tätä jotenkin? Joo, peruutonpa takaisin tässä. Joo, no tässähän, siis niin kuin näkyy näissä kuvassa, niin tämä on yksi jakoväli on millisekunti. Ja tämähän on ihan normaalia, että vuoden aikana, meillä tässä valitettavasti mulla ei ole tätä viimeisiä aikoja tässä, mutta niin kuin näkyy, niin täällä on vaihtelua. Ja se, mikä tässä nyt on se viimeinen millisekunti, niin meidän nyt sattuu olemaan, niin jos tuosta katsotaan vaikka tuo vuoden 2005 tilanne, niin siellä juuri ollaan sitten siinä tilanteessa, että sattuu olemaan sitten tämä maan pyörimisliike juuri sen verran nopeampi kuin mitä se on keskimäärin. Ja tästä tuli nyt tämä uutinen, että ei se tavatonta ole, mutta tosiaan niin se sattui nyt tässä kesällä olemaan tämmöinen hetki, että siellä tuli sitten vastaavan tilanne kuin mitä tässä esimerkiksi 2005 nurkilla on ollut. Tässä vielä ehkä semmoinen lisähuomautus, että minkä takia, että miten tämä sekunti on tähän valittu. Sekunnin pituus määritettiin aikanaan 1700-luvun lopun 1800-luvun puolivälin paikkeilla sen hetkisen maan keskimääräisen pyörimisnopeuden tiettynä murto-osana. Ja jos tätä kuvaa katsoo täällä, niin täällä tämä nyt ei kauhean yksityiskohtaisia havaintoja, silloin ei vielä ollut, mutta näiden havaintojen perusteella määritettiin sekunnin pituus. No nyt tällä hetkellä me ollaan tilanteessa, missä me ollaan keskimäärin niin kuin se 1 tai 2 millisekuntia nopeammin tässä hitaammin eri ajassa, koska tämä maan pyörimisnopeus hidastuu juuri pikkuhiljaa ja sen takia tässä sitten me joudutaan näitä karkaussekunteja lisäilemään tai vähentämään sen takia, että tämä meidän aikanaan 200 vuotta sitten määritetty sekunnin pituus ei enää täsmäkään niin hyvin tähän maan pyörimisnopeuteen. Mutta että ei tässä niin kuin tämän viime kesän ei siinä mitään ihmeellistä ollut, se oli vaan nyt sattui sitten kaikki kohdalleen, eli me oltiin tässä suunnilleen samassa tilanteessa kuin on tämä 2005. Mutta eikö aina välillä kuulee tällaista, että joku maanjäristys tai muu tai tulivuoren purkaus on muuttanut maapallon pyörimisnopeutta, niin kyllä. Mistä se niin kuin johtuu? Mikä mekanismi se on taustalla? No se johtuu sitä massajakautumien vaihtelusta, juuri tämä mitä mä sanoin tuossa aikaisemmin tämän taitoluistelijan piruetti, että kun jos siitä vaikka iso tämmöinen lohko lonksahtaa alaspäin, silloinhan tietysti massa menee tiiviimmin siihen ja silloin tai niin kuin maapallo ikään kuin lähtee pyörimään pikkasen nopeammin tai että jäätikkö sulaa, jolloin se vesi valuu sinne jonnekin mereen ja se silloin nämä massa siellä ulompana se pienenee. Eli kaikki tämmöiset vaikuttaa siihen. No ongelma on siinä, että nämä maanjäristykset ja muut, niin
ne aiheuttaa tämän, mutta se muutos on niin pieni, että me ei pystytä sitä näistä havainnoista määrittämään, koska meillä pitäisi olla tämä verrokkimaapallo, missä tätä ei tapahdu. Ja näitä kahta vertaamalla me pystyttäisiin sitten sanomaan, että onko tämä pienen pieni muutos, johtuuko tämä siitä isosta maanjäristyksestä vai ei. Eli tavallaan se havaintojen kohinataso on vielä sen verran iso, että tämmöisen me voidaan teoreettisesti laskea, kuinka paljon se pitäisi muuttaa, mutta me ei voida sitä havainnosta suoraan nähdä, koska se muutos on niin pieni. Okei. Sitten olisi kysymys tästä 2011 Japanin maanjäristyksestä ja siitä, miten maankuori siellä heilahti sen 4 metriä. Niin täällä on kysymys, että missä ajassa se 4 metrin siirtymä tapahtui? Heti. Heti. Se oli ihan siis sekunneissa. Se oli, kun sitä päästään jousen irti, se pongahtaa saman tien takaisin. Eli se oli ihan todella nopea. En tiedä montako sekuntia siihen meni, mutta kun katsoo sitä animaatiota, mitä minulla ei valitettavasti tässä ole, kun näkee, miten nämä nuolet siinä syntyy, niin se on ihan niin kuin hyvin lyhyessä ajanjaksossa se pongahtaa takaisin. Ja sehän se juuri aiheuttaa tämän tuhon siinä, kun se niin kuin yhtäkkiä ikään kuin hyppää sieltä. Eli se oli tämä Tyynenmeren laatta, mikä tuli täältä oikealta ja puski tätä Honshun saarta tuonne niin kuin vasemmalle. Se oli ikään kuin käyristynyt siellä. Se oli sillä tavalla käpristynyt, että se oli noussut sen metrin verran, se käpristyminen ylöspäin, ja sen muutaman metrin sitten siirtynyt tuonne länteenpäin tässä kuvassa tuonne vasemmalle. Ja sitten kun se luiskahti sieltä se sidos pois, niin sen jälkeen se saman tien oikasi itsensä ja pongahti takaisin. Eli se on hyvin nopea efekti. Muistutan tosiaan vielä, että tuolla chatissa voi kysymyksiä esittää, erityisesti kun minulla on vähän flunssa, eikä ole niin sanotusti kaikki muumit kanootissa, että miten minä saan tästä vielä esitettyä kysymyksiä, on rajallista, mutta minulla tuli mieleen siitä, tässä oli ihan lopussa, oli tämä, tai olisiko se ollut toiseksi viimeinen kalvo, missä kuvattiin maapallon tai aurinkokunnan liikettä linnunradan läpi. Niin siitähän on, mä muistan, että tästä aina ajoittain nousee, esitetään teorioita, että tämä liittyisi massasukupuuttoihin jotenkin, että niin kuin sä vähän viittasitkin siihen varovasti siinä puheessasikin, että olisi kiinnostava tietää, että miten tämä liittyy meidän olemiseen täällä maapallolla, niin ootko kuullut viime aikoina mitään uutta tästä, että onko mitään niin kuin vakavasti otettavia tutkimuksia. En ole kuullut mitään uutta, ja oikeastaan en tiedä, kuinka hyvin sitä pystytään laskemaan. Siis se ajatus on tästä tosiaan on se, että jos me kierrettäisiin nätisti tuossa kiltisti sitten, eikä poukkoiltaisi ylös ja alas, niin näitä lähitähtien ohituksia voi olla vähemmän. Kun me mennään tavallaan tästä tämän linnunradan tason läpi, missä on enemmän tähtiä, niin silloin voi tulla enemmän näitä lähitähtien ohituksia, jotka sitten saattaa häiritä sitä Oortin pilvessä olevaa laumaa, missä on sitten miljardeja pieniä jäisiä ja isompia kappaleita, mitkä lähtee sitten vähän liikkeelle, osa niistä lähtee liikkeelle, ja niitä voi sitten tulla tänne aurinkokunnan sisäosiin ja törmätä maahan, tai sitten ihan oikeasti sieltä joku tähtien välinen möykkykin voi sitten tulla lähelle, mutta se on tietysti paljon epätodennäköisempi. Eli tavallaan kuinka paljon tämmöinen vaikuttaa sitten siihen esimerkiksi komettojen määrään tai tämmöisten kappaleiden määrään, niin tämä on sitten semmoinen, en ole nähnyt sen tarkempia spekulaatioita tai laskelmia tästä, mutta tämä on ihan tavallaan ihan hyvä ajatus siitä, että voikohan tämä tehdä jotakin ja sopiiko nämä. Mehän pystytään tietysti, kun me suunnilleen tiedetään, miten tämä rata menee, niin sitä pystytään laskemaan, että kuinka monta miljoonaa tai 10 tai 100 miljoonaa vuotta sitten tämmöisiä on tapahtunut, ja osuuko ne yhteen joidenkin massasukupuuttojen kanssa, että onko silloin ollut, niin kuin esimerkiksi tämä dinosaurusten katoaminen, että osuuko se johonkin semmoiseen ajanhetkeen, jolloin me ollaan menossa tämän tason läpi jompaan kumpaan suuntaan. Mä nappaan täältä yhden kysymyksen. Tästä annan sen kiilata vähän, koska se liittyy tähän samaan kuvaan. Eli kuinka pitkä jakso se on, kun aurinko kulkee alimmasta pisteestä ylimpään linnunradan suhteen?
Tuossa. Mä muistan, että johon mä sen kirjoitin ylös, kun mä sitä muuta olisi muistanut. Eli se oli edellinen kalvo, missä noin 30 miljoonaa vuoden välein kulkee jompaan kumpaan suuntaan. Ainakin tämä lähde, minkä olisinko mä tämän Wikipediasta kaivannut tämän numeron, niin tämän mukaan niin 30 miljoonaa vuoden välein mennään. Tämähän on sillä tavalla tietysti vähän hankalan lyhyt aika, että jos me ruvetaan katsomaan tuonne taaksepäin, niin se 30 miljoonaa vuotta on niin hirvittävän lyhyt ajanjakso, että kyllähän tuohon nyt melkein saa osumaan minkä tahansa sukupuuton sitten, että siinä mielessähän tämä on vähän vaikea päästä kiinni tähän, koska tämä on niin kuin ajallisesti sen tapahtuu niin usein. Sitten on kysymys, että onko maan rataliikkeen vaihtelulla vaikutusta nykyiseen ilmastonmuutokseen? Ei me tiedetä. Tämä juuri liittyy tosiaan siihen Milankovitsin teoriaan, että onko tai ei, mutta siinä mielessähän se ei ole, että nyt me puhutaan niin kuin kymmenien tai jopa satojen tuhansien vuosien aikaskaaloista. Ja tämä, mikä meillä nyt on menossa, niin ei maapallon historia tunne tällaista ajanjaksoa, missä niin kuin muutamassa kymmenessä vuodessa esimerkiksi hiilidioksidin määrä lisääntyy niin valtavasti tai lämpötilat muuttuu tietysti lukuun ottamatta jotain tämmöisiä tulivuoripurkauksia ja muita, mitkä menee nopeasti sitten ohi niin kuin geologisessa aikaskaalassa, mutta että tavallaan nämä maan radan ja muut vastaavat muutokset, niin ne on niin hitaita, että silloin me joudutaan niin kuin katsomaan tuhansia tai kymmeniä tuhansia vuosia siinä, että me ruvetaan näkemään niiden vaikutusta. Miten maapallon pyörimisliike on vaikuttanut mannerlaattojen liikkumiseen kautta aikojen? Luultavasti se pyörimisliike ei kauheasti vaikuta siihen, että siinä se enemmänkin on niin kuin tavallaan tämän vaipan aktiivisuus ja sitten toinen, mikä onko missä mä löydän niitä mannerlaattoja? Tuolta. Siinä on se tosiaan tämä, millä tavalla tämä, minkälainen aktiivisuus siellä vaipassa on. Ja toinen sitten selittävä tekijä on vesi. Ja esimerkiksi se, että Venuksessa ei ole vettä, ei siellä myöskään ole mannerlaattojen liikkeitä, tai sillä tavalla ei ole mannerlaattoja. Nämä mantereiset laatat, nämähän on syntynyt jo, toivottavasti tämä nyt ei ole ketään geologiaa, tai jos on, niin korjatkaa, hei geologit, korjatkaa nyt mun tämä muistikuva, mutta siis nämä mantereiset laattat on syntynyt siis jo 1-2-3 miljardia vuotta sitten, eli ne on hyvin vanhaa tavaraa, ne kelluu tässä tämän merellisen vaipan päällä, merellisen kuoren päällä, joka on vähän raskaampaa ainetta. Eli tämä merenpohja syntyy uutta ja niiden liikkeet sitten saa aikaan se, että meillä on nämä mannerlaattojen, näiden mantereisten laattojen liikkeet tuolla, mutta tosiaan niin se mun tietääkseni pyörimisliike, sille ainakaan kovin isoa roolia ole tässä, että ne on kaikki muut efektit, mitkä näihin vaikuttaa, mutta se vesi on semmoinen, joka on niin kuin katsottu, että se on tämmöinen erikoisuus maassa, joka nimenomaan pitää tätä mannerlaattojen liikettä sitten yllä, ja kyllähän sillä varmasti on monenlaisia muita seuraamuksia sitten, että meillä todella on nämä mannerlaattojen liiket versus se, että Mars on niin jähmettynyt, ei siellä enää semmoista ole, eikä Venuksessa ole vettä, niin nämä on niin kuin erot sitten planeettojen välillä. Mitä vaikutuksia tämänhetkinen lämpötilojen nousu aiheuttaa ilmakehässä? Ehkä liittyykö se tämän esitelmän aiheeseen? Löydätkö yhtymäkohtaa siihen? No ei se suoranaisesti liity. Se ilmakehitystä siinä mielessä, että aina jos lämpötila jakautumaan muuttuu, lämpötilat muuttuu, niin kyllä se vaikuttaa. Ilmakehä kuitenkin on aika tämmöinen kaoottinen systeemi tietyssä mielessä, että jotain tulee, mutta tämä pitää sitten kyllä meteorologilta kysyä, että mitä se tarkkaan ottaa ja sitten millä tavalla nämä lämpötilamuutokset vaikuttaa ilmakehään. Hyvä, kiitoksia. Kahden viikon kuluttua Natalia Lahen tulee kertomaan meille pallomaisista tähtijoukoista ja vinkkaan, jos joku vielä kaipaa
tai jotain tällaista actionia tähän iltaansa, niin nyt just on alkanut Ursan virtuaalinen tähtiretki. Sinne löytyy osoitteesta ursa.fi/tahtiretket. Eli sinne pääsee vielä kuuntelemaan vähän tähtitaivasjuttuja. Me kiitämme ja palataan asiaan 2 viikon kuluttua. Kiitos.